No, 3 vuotta täällä nyt ollut Porissa, niin on, täällä on mukava olla ja kehittynyt niin paljon tossa, että totta kai tänne halusin jäädä, kun täältä tarjottiin sopimusta. On tosi paljon mennyt eteenpäin, että tänne kun tuli, niin oli, ei ollut oikein mitään tietoa, miten tämä jääkiekko oikeasti pelata. Että se ei ole pelkkää taklaamista ja hyökkäämistä, vaan siinä pitää vähän kaikkea muutakin osata tehdä. Mä oon vähän tommonen rämäpäinen ja tykkään taklata ja härnätä ja töniä, tökkiä vähän painia. Ja sit kaikki vahvuudet on sitten enemmän hyökkäyspelissä ja kiekollisessa pelissä. Olen tyytyväinen tuohon kauteen tuossa ja meni tosi hyvin ja en ihan osannut odottaa, että noin hyvin lähtisi ja menisi. Sitten joukkueen niin runkosarja oli tosi hyvä ja siinä oli sitten se, miten se loppui, niin se ei oikein miellytä ja iso pettymys oli. Ja paljon enemmän haluttu ja ehkä ansaittukin. Kalpa oli kova ja ei pystytty voittamaan 2 kertaa. No, ensi kaudeksi olisi tavoitteena, että pääsisi tekemään liigadebyytin ja mahdollisimman monta peliä sen jälkeen.